Nyt on varmaan kuin sheriffi tulee. Tää chamber. Jep, chamber. Mä otan sen pois, se chamberi ase. Ai vittu, siellä on kaksi. Aika. Sain yhden yllätettyä. Joo, varmaan nyt oli kolme siellä. Jep, varmaan ne kaikki on täällä. Mitä vittu tää tekee? Mitä tää tekee? Se harrastaa paljon. Jep. Niillä on jotkut häkit, niin on tietoja, missä me mennään. Jep. Dark Phoenix may feel immortal. I shall remind him just how mortal he truly is. Just how. Tuo oli vitu cringe line. Hei! Höpsistä! Mä en oo kuullut tommoista aikaisemmin. I will show him how mortal he is. Kikko, sä et saa pukeutua sakeeksi. Sut on bännätty sakeeksi. Sut on nyt bännätty sakeesta. Omen nestis. Keko, haluuks sä tää pyssyä? Mitä vittua? Miten se ampuu mukaan noin nopeesti tolla? Vitun! Ei saa. Vittu! Yes. Toi sheriffi oli ihan vitun nopea. Pam pam pam. Ei vituskaan ei. Bonjour! Madame du Choum! Hyvin käytetty bolli siis. Hyvää työtä minä. Kuka sä oot? Aa, toi. It's me. Minä mennään? Näyttäisi aalle. Mennään vaan aalle, joo. I'm coming. Ampuukohan se toi Little Chamber mua pää, kun me tuun täältä. Au, silloin Marcel. Shutting them down. Bad move. Voi perkele. One enemy remaining. Ai saatana, 80. Never. Okay, that is all. Omen, you are a capable fighter. That is all. Kaikilla on hyvä pingi. Paitsi vittu noitten chamberilla on 100 pingiä. Silti se vetää ihan vitun liian vitun nopeesti. Mikä pirse. Nesti tyhjä. Tolpan taakke meni jo. Chamber kuollu, double doors. Ahaa. Varmaan se, oliks sä ruusus jo? Missä? Mut taas äsken mihin sä kuolit. Poikin saitille. Varmaan sä katso Tommas kulma. Joo. Menin saitille. Ah, okei. Okay. Tän yhden joka oli tos meidän kaa kolmista ja tai kolme oltiin siihen, niin hän olis pitää kattoo. Se olis pitää pussa. Se olis pitää säätynyt.
Padam, pam, padapam, pam. Omenilla ulti. Meillä on 3 ultia. Midi, okei. Kato neste. Ai, se oli siinä oikein Dabodors. Se haittaa, nyt vaan minä. Reissi kuollut Dabodors. Neste kuollut, B pitäis olla tyhjä. Tai sit A. I'm one enemy remaining. Nice. Toxins don't get in my way. Last player standing. Varmaan vittu. Osuu muhun tasavun läpi. Semmonen chitteri. No, se on takana. What? Se kuulee sen takana. What the fuck? Onks mun kuulokkeet väärinpäin? Ai se kuulit vaan, kun sä kävelit, sä juokset. Jos tää kuulut on mennyt, tip tap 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 sun takaa. I don't know. When they're suppressed, I cut their options, they make mistakes. Mä puukutan neste. Nyt se mä tuutin jo. Puukko. Kikkeliin. Isolate and exterminate. I saw siellä. You want to play? Let's play. The hunt begins. Neste tyhjä, hävit. Nice drive. Ai saakeli. Reinal ulti päällä. Vittu, ei mulla ollut kavoolia, saakeli. Mä oon saitil. Mäkkäri chamber, varokaa. Fuck. Sanoin mäkkäri chamber. Joo, mä tajun, et se näkee tohon asti. Hyvä, mä oon haltu. Mitä varmaan se te ootte? Vähän liikkua sieltä. Toxin's green down. Se on totta. Poison orb emitting. Roll the poison's off. Snake bite. Just. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. Lähetä varmaan puoleen väliin eka kerran. Varmaan tankkas se. Ei se ehkä mennyt siihen. En mä tiedä. Ei tiedä. No one knows what it's like to be a bad man. Se saattaa olla oppi nyt, niillä on nyt oppira. Here we go. Double doors chamber. Flash. Ah.
Sion, mä olen tosi huono. Mä en osu mihinkään. One enemy remaining. No tää, tää, me spawnis. Oi, sä nostit sen, okei, mä pystyn vaihtaa paikkaa. Joo, se tuli läpi. Is that the best you've got? Aika hyvä. Jos mä olin maailman ja Marcelisin. I'm over there. Silleen, että sä olit ihan siinä vieressä. Jep, mä yli osuin sitä päähän. Koska mä en tiedä, että voitko kukaan tehnyt sitä damagea, että onneksi ei se ulttas sinne. Mä lähdin etsiä sitä, mutta mä en nähnyt. Se ulttas jonnekin niin kuin paljon paljon kauemmas kuin toi, mikä toi on. Choppi. Oot sä kekostaa tää asia. Thank you. Jepä juu. Kiitos, kiitos. Jaba, jaba. Okei, ne äsken osti. Omeli saattaa olla oppi. No, se heitti mun pää. Oho. Tullaan. Katso se. Toxins going up. Screen down. Remove. Reloading. Nice. Oh, yeah, balcony. Don't get in my way. Last player standing. Fuck. 41 chamberiin. Remaining. Se Reina oli siellä portaa ja sit se varmaan tuli nyt taas. Nice. Hyvä työt. Xionkin varoin innostui. I survived obliteration. I will survive them. Xionkin aivan innostui. Niillä on taas aika paljon rahaa. Mä voin ostella jo syyjohdalla. Mulla on ihan täskit. Charlie Mike, let's move! Miksi on täytyy tässä pelaa? Mike deploy! Nesti tyhjä. Well, that's suspicious. Reina kuollu B. Mä en tiedä oliks tää hyvä siellä. Ei jos saatti sit tyhjä. Mä en vielä saanut. Saattaa olla joku. Mä päättää vaan, päättää vaan. Ei näy mitään. Joke's over! You're dead! Ties, mä keskoittaa jotenkin. Aina se chamber tietää liian hyvin. Jep. One enemy remaining. Seköhän se on? Ah, no kuol. Se vittu tää on mennä. Nice, hyvä. Koska mä olin vähän kuuseessa, mulla ei mitään häiö, missä se on. Sä olit hiilaa smokeen läpi. Ui, täällä on oppi. Kuinka? Joo, sä oot pystyt. Mä en tiedä. Kunhan siihen tulee, etteikö se ne hakasullut sen tyypin, että sä pystyt hiilaan. Joo. Joku kerta mä yritän, jos ei mun mielestä ottaa, mutta ehkä se... Olet varmaan ehkä liian pitkälle. Niin se on. Tai sit siinä oli just joku semmonen pieni paskapelo. Mut kun mä näen jossain, että joku hiilastyy niin tästä, niin tonne, niin kuin missä toi meillä toi raja. Reloading. Toi on. Let's give this time. En mä tiedä, toi aika pitkä kyllä. Niin. You want to play? Let's play. Let's play. Spike down mid. Fire in the hole. Enemy there. Go for a second. Reloading. Missä on kupa? Let's stop healing you. Siin vittu se Phoenix meni. Reloading. Enemy remaining. Mennään alle. Joo. Tää on hallus.
Double Doors. Double Doors. Miten mä en nähnyt sitä? Mä oon vittu sokea taas. Se on mun silmiä edes, mä en nää sitä. No Spectre ampuu aika hyvin, aika kauan sitten. Tämä tiedä, ainakin toinen yhden. No niin, vihdoin tää alkoi vähän skulaa tää hyökkäys. Hymiö! Mä olisin ehkä voinut ostaa tuolle Flydexille. Phoenix. Racy Bell. Hallits joku? Tulee varmaan... Joku tulee meidän takaa. Joku tulee meidän takaa, takaa. Mä sanoin, että se tulee sieltä hallista. Ei, toi tullut, toi kiersi meidän takaa. Se varmaan juoksi tuolta läpi. Ei juossu, se juoksi, reissi oli B:llä. Ammutaan! Ai vittu! Herranen aika! Joku tää eessäkin ammuttiin. Sulla on sit spike, älä lähde nyt käydä karkailemaan, harhailemaan. Nyt meet nyt sinne. Pänttää. 30 seconds left. Missi vittu se meni se viiniksi? Se ei ollu tuolla. Miks sä jäädytit mut tähän? Katso tosta. Ette hardscopea mihinkään. Mitä helvettiä? Tu mikä perse? Säästö. Siellä oli varmaan oppi. Last round before the switch. Spend your cash. Don't look back. You go round. No reissi oli B. Se laittoi pommin, se laittoi sen jutun. Se kiersaa täältä. Taakse. En mä tiennyt, että se oli B:llä. Mä sanoin, että se oli B:llä. Aja. Sanoin sen kahteen otteen, että se laittoi botin, että se laittoi heti granaatin. Se oli B:llä. Okei, okei. Oho, miten se ei jäänyt mun puukkoon? Oi vittu, se oli omeen. Vittu mä säikän. Sage. En mä kaa tajun yhtä. Miks se sano Sage? Se on sanonut hiilaan vittu. Sitä. Niin muakin. Toxins going up. Sinä kuolit. Pakki mä ehtin ulttaa. En yhtynyt myöskään toi neon. One enemy remaining. Oi se on siinä! Oi! Ei! Seuraava kuitenkin se osunut sitä päässä, sitä traumassa. Switching sides. Ingatkaa! Don't get stuck! Bad way to go! Ää, kyllä mä sitä koosta. Tämä sormettaa vitun nopeasti tähän hiörässä. Joo, sillä kyllä joutuu lämpyttää sikaa nopea.
Mä kertoin oikeesti vastaan. Ihmeellistä käytöstä. Se on kertoo. Siis täysin. No. Ja tää vallio. Täällä me lähden kiertämään, niin sulli tää Double Doorsi. No mä ajattelin, jos ne olis tullu midistä, niin ei päässy siitä. Meillä oli kaksi hyppiä kattomassa nestistä. Spike planted. Go away. Sit kiertää. Last player standing. Mitä vittua? Varmaan se osti shieldin tai hiilas tossa välissä. Under their transgressions. Miksei? Apuu niin vitun nopee sen sadan vitu pingillä. Spike down A. Hyvä ne on. Ai, elomaks. Toxin screen down. Nice. In the dirt. Au. Mä pääsen vielä. I blind them to strike. Reloading. Olisi toi oikea se. Gun here. Tai sillä on ulti. Sillä on sama skini kuin mulla. Tai sit se, ei se puolta, se puolta. Tulee B:lle, tulee B:lle, tulee B:lle. Mistä ei katsottu? Tulee tosta. Tunnelista. Ai hooleista. What? Ah, elbow. Tunnelista. Spike down B. Can you feel a message? Thanks. Yeah, they'll boost, varma. Yeah. Yeah. One enemy remaining. Mä näin ton minimapiste. Se on tosi low, se on tosi low. Tää kättyy, 101. Oisit vaan menny, ei tarvitse lataa. Sulla on kuitenkin niin paljon kuteen, oisit vaan menny sen. Se haittaa, kyllä se nyt yhden tai kaksi osut. Kiva arvaa joutu lataa. Ai siis mä osin siellä vaan 60. Se on jotenkin seinän läpi tai jotain. What the heck?
Tango's in cover. Light them up. Halsi, se on kraatte. Midis. Joo, midis race. Tulee holsseista. Mä tuun sinne. Joo, voiks hyvä, että on holssi. Joo. Se mulla on race pinnattu. Chamber vielä holssis, chamber vielä holssis. Enemy remaining. On tää Reina tää saitin. Pommi on tää saitin. Missä päin se on? Se oli siellä pyramidien takana äsken. Yeah. What the fuck? Last player standing. Voi vittu, miksi mä vaihtelen vahvasti? Miten se pystyy vetää kaksi kertaa tossa putkeen? Miten se ampuu jonkun tuolta? Voi vittu. Ah, saatana. Oho, se oli misklik. Vittu, ne kurkkas molemmin puolin. Toxins going up. Oi saatana. Älä tähtäile, ne on niin vitu lähellä, älä tähtäile. Last player standing. Enemies and defenders spawn. Listen up. Kill them before they kill us. Nyt alkaa raid välillä bulja. Joo, no, no, jos tää. Tää painaa tuu vähän. Shaving. Shaving. No, kunhan me voitetaan vielä 3 roundia. Tää menee overtimeille vähintään. You want to play? Let's play. Stop. Ai vittu, silloin oppi. Sun mua seinän läpi. Alles tyyppejä. Ai. Aha, ja menee omeno vittu afki. Spike planted. Assassin siellä. If one link breaks, the rest will follow. Ei seivannu, kun se kuoli. No ansaitsis. Ansaitsis oikeesti elämässä kuolla. Saatana. Oh, what the heck. Mistä hyvästä? Nyt tästä ansaitsee 3 roundista. Voi määrittää meitä kaikkia. Meet. Meet. Jalkaa. Sata
141. Omeliin. Voit käydä kulkkaan nesti oveen, jos se asia on siinä. Tietää vähän millaiset aseita niillä. Joko se on oikea keko siellä nestissä. Liian hidas. Aatioki. Joo. Last player standing. River Wanda. You blinked! Spike planted. Mikä piikki täällä? Viis ultii. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Buying! Buying. Sillä oli oppi. Varmaan Spectren. Sage, wake up. Fight! The hunt begins! Granatteitas midistä. Mid. Fire in the hole! Mä en ypeä. Ah, se on helpo. Nice. Kokkeli! Sieltä tuli toinenkin. Olisit yrittänyt päästä takas. Se ehti tulla ennen kuin mä yritin. Joo. One enemy remaining. Spike down. Oi saatana! Noi niin. Mun loppu just ammo. Täällä on kaksi loppia. Get ready. I go fast. Tommosissa 30 loppukudit. Run and gun. Mitä heikö sillä on enää rahaa? Jep. Tuu silloin 7 tappoa. Roundilla 20. 21. It is. Oh my god. Spike down B. Last player standing. Tietenkin se ampuu just kun mä ammun sen botin. Joo, se on siin. Meni oikein. Toi oli kun se yksi TikTok. Trendi, mikä menee silleen, että se tökitään sitä yhtuuseen molemmille puolille. Sammuit molemmille puolille sen päätä. Asia vitosi porukkaa. Ai vittu, sieltä tuli toinen. Eli B, elbows oli 2. Midissä oli ainakin race. Varmaan se omen ja chamber. Taas mä ammoin molemmit puolet. Mun tarvitsee olla vitu köyhi. Match point. Clock sticking. Se on se Spectre. Onko Bell? Ai piece of shit. Well, peace.
Reloading. Innovaatio. You want to play? Let's play. Man. Still in sight. Bye bye. Allah çabuk. Vittu. Mä näin jonkun Phoenixin vaan pikku hiukset. Saatana. Spike planted. Oh, nyt mä asun siihen. Joke's over! You're dead! Mä oon jo tyhjä nyt. Pani kylpää. Järehdi sinne. Ai, mulla on vittu mitään. Kaikki on tekin. One enemy remaining. Last player standing. Eikä mulla asetta. Go. Attackers win. PepsiCo. PepsiCo. Pepperino.